tervetuloa Vantaalle, Kulttuurikeskus Orvokkiin, lauantaina 2. huhtikuuta, joka on nyt täällä. Täällä koittaa lasten ja nuorten lead-katselmus. 68 nuorta ja lasta esittämässä pianolauluduoja, tekemässä workshoppeja, ottamassa palautetta lead-konkareilta, mukana muun muassa sopranosoille Isokoski ja baritoni Jorma Hynninen. Tahatteko lähteä katsoa, että mistä on kyse? Kaukana korvessa kääkönen kukku, sulhonsa sulautta yhdistää. Mitä lead on sinulle? No jos ajatellaan sitä leadia ensin, se on saksankielinen sana ja se tarkoittaa laulua. Ja sitten lead, jos ajatellaan esityksenä sitten, niin siihen kuuluu aina piano myöskin mukaan. Se on aina niin kuin duon esitys, laulu ja piano. Että oikeastaan, no yksinkin voi tietenkin laulaa, totta kai. Kun puhutaan, että joku esittää yksin laulua, mutta sitten tuleekin yhtäkkiä pianisti, ja sitä pianistista ei sanota mitään. Tai sanotaan, että säesti. Se ei ole missään tapauksessa säestystä, vaan se on yhteismusisointia. Siis piano ja laulun yhteismusisointia. Niin se kiehtoo mä ihan hirveästi. Kiehtoi silloin jo lapsena, että mä saan semmoista tekstiä syvällistäkin tai hauskaa, mutta ilman muuta parempaa kuin mitä mä itse pystyisin tuottamaan. Saan sitä musiikin avulla esittää. Siinä on joku semmoinen, se auttoi myöskin keskittymään, että mä ajattelin, että mä menen siihen runoon sisälle ja mä ajattelen, mitä tunteita siinä on tai jonkun maiseman, jota kuljen sitten. Se oli semmoinen seikka, mulla oli vilkas mielikuvitus, se on edelleenkin, koska mä olin lapsi, joka luki paljon ja sitten lauloi paljon, niin se oli mulle ihan uusi maailma, se niin sanotusti se liinin maailma sitten, kun siinä oli piano mukana. Siis ilman muuta lasten liidon, se on niin hieno juttu, että en voi muuta kuin 10+ pistettä antaa.